Sitten jos mulla olisi semmoinen tilanne, mä teen tänne nyt vähän lisää sivuja. Eli näistä mastereista vielä sen verran, että okei, mulla on nyt tehtynä tämmönen. Ja jos mä ajattelen, että mulla olisi vaikka joku teema, tai vaikka haluaisin vähän erotella väreillä niitä mun eri kohteita. Eli jos mulla olisi vaikka nyt käytetty tätä sinistä väriä, niin mä olisin käyttänyt tuossa vaikka siinä aukiossa. Ja sitten mä haluaisin samalla tyylillä, mutta niin kuin eri värillä osoittaa vaikka sen hautausmaan. Niin mä luon uuden masterin ja mä kopioin siis tämän. Eli mä en halua tehdä kaikkea uudestaan, vaan nyt mä niin kuin kopioin tämän. Otan vaikka Duplicate Master Spread. Ja siis näähän voi muuttaa nämä nimet, eli ei tarvi olla A-master. Tehän voitte pistää vaikka hautausmaa ja kerrostalo ja niin päin pois näitä. Eli voi muuttaa, mutta mä jätän nyt nämä B-masterit ja tämmöiset. Ja nyt mä oon siinä B-masterissa. Se on aktivoituneena. Niin mä menen nyt muuttaa vaikka nämä värit täältä. Mä otan siihen vaikka vihreän. Noin. Sitten mä vaikka otan uudestaan duplikate. Ja taas aktivoin nämä. Tämä on nyt C-masteri ja niin kuin näkyy, niin tuolla näkyy C-kirjain. Mä pistän tän nyt vaikka pinkiksi sitten. Noin. Eli nyt mulla on kolme erilaista väriä koodia täällä. Joo. Ja nyt mulla on, nämä on kaikki nyt A-mastereita ja tuolla näkyy tuo kirjain, mihin masteriin se kuuluu. Mutta jos mä nyt päätän, että sivu 8 ja 9 ja nämä 4 sivua olisi vaikka nyt sitten B-masteria, niin nyt mä valitsen ne sivut, eli ihan Shift-pohjassa käyn klikkaamassa ne sivut aktiiviseksi. Ja sitten hiiren oikealla ja Apply Master to Pages. Ja sitten mä vaan valitsen täältä listasta, että B-master ja OK. Nyt ne muuttu vihreiksi. Ja sitten mä menen vaikka tänne ja päätän, että nämä on pinkkejä mastereita. Niin Apply Master to Pages ja otetaan sieltä nyt sitten C-master ja OK. Nyt ne on pinkkejä. Tän mä voin deletoida täältä. Noin. Eli nyt jos mä katson nämä läpi, nämä sivut, niin siellä on 1, 2, 3. Nyt mua kiinnostaa, että mikä sivunumerointi on täällä. Eli tuolla on 8, 9, 10, täällä pitäisi olla sitten 12. Eli ei vaikuta sivunumerointiin. Eli sivunumerointi menee ihan normaalisti läpi koko dokumentin ihan oikein sitten. Mutta värikoodeilla pystyn sitten säätää tämän. Ja nyt mun piti katsoa myös se printtaaminen. Eli nyt kun mä printtaan tämän, eli file ja export PDF, niin mua kiinnostaa nyt, että jos mä all ja otankin pages, niin mä katson, miten tämä tulee tämä. Nyt se kestää vähän kauemmin kuin. Joo, eli se on vaan tossa. Mä oon aikaisemmin varmaan ottanut aina sen spreadin, niin sitten se tulee spreadinä. Eli tämä on sillä lailla kätevää, että jos sitten saman dokumentin printtaa itselleen, niin sehän on, jos molemmin puolin, sivun molemmin puolin niin kuin printtaa, niin silloin kannattaa käyttää tätä aukeamamoodia. Mutta jos printtaa sillä lailla, että ne on yksipuolisia ne paperit, niin silloin mä suosittelen sitä yksittäistä sivua. Mutta jos haluaa sitten niin kuin sähköisesti pistää, niin mä suosittelen, että tätä on helpompi lukea kuin tämmöistä, jos mä otan sen spreadinä. Eli silloin jos mä otan spreadinä sen, niin sitten kun rupeaa tulee niitä aukeamia, niin se menee näin
niin kuin pitkulaiseksi, niin sitä on vähän ärsyttävää lukea niin kuin näytöltä. Eli suosittelen, että käytätte aina sitä Pages, varsinkin sitten kun palautatte meille ne työt, niin meidän on helpompi niin kuin päästä siihen sisältöön käsiksi. Toki sitten, jos mä printtaisin sen ulos, niin se printtautuu kyllä ihan normaalisti, että se ei printtaanut semmoisena spreadinä. Kai, en ole ihan varma. Mutta ei tästä masterista enempää.